Moi! Aivan aluksi pitää kiittää Helsingin kaupungin rakentamispalvelus Taraa ja sen tarmokasta kymppiä siitä, että tämä Lassilan leikkikenttä on entistä ehompi ja Lassila on entistä parempi lapsiystävällinen lähiö. Mutta asiaan. Viikko sitten perjantaina eduskunta äänesti Juha Mäenpään tapauksesta. Minä äänestin syytesuojan poistamisen puolesta. Miksi? Enkö minä tiedä, että syytesuoja kansanedustajille on olemassa juuri sen takia, että he voisivat vapaasti puhua kaikesta ilman, että tarvitsee pelätä valtiovallan tai vallanpitäjien toimia sen johdosta? Totta kai tiedän. No enkö minä tiedä, että kyseessä oli ensimmäisen kauden kansanedustaja, joka eräänlaisena vitsinä heitti tämän oman rinnastuksensa eläimiin ja kasveihin, ja että hän ei varsinaisesti yllyttänyt käymään minkään yksittäisen ihmisryhmän, kuten turvapaikanhakijoiden kimppuun. Tiedän minä senkin. Minusta kuitenkin ihmisryhmän, tässä tapauksessa turvapaikanhakijoiden, rinnastaminen tuhottaviin eläimiin ja kasveihin on sellaista toisten ihmisten ihmisarvon ja ihmisyyden kiistämistä ja riistämistä, että tällainen puhe ei mielestäni ansaitse syytesuojaa, vaikka puhe olisi pidetty eduskunnassa. Vaikka tiedän, että Suomessa ei ole tapahtumassa mitään pahaa, niin liian moni hirmuteko tässä maailmassa on alkanut sillä, että joltain ihmisryhmältä on kiistetty näiden ihmisten ihmisarvo vertaamalla heitä iljettäviin eläimiin, kuten rottiin. Rasismista puheen ollen, niin pari viikkoa sitten puhuin BenTV:ssä tästä etnisestä profiloinnista, eli poliisi ei saa toimia niin, että se kysyy papereita niin sanotussa ulkomaalaisvalvonnassa vain niiltä, jotka on ulkomaalaisen näköisiä. No asia käsiteltiin myös Politiikka-radiossa samoihin aikoihin, ja juontaja Linda Pelkonen sanoi, että poliisin toimijakseen oikein pitää siis kysyä paperit kaikilta siinä tilanteessa olevilta ihmisiltä, eikä vain niiltä, jotka näyttää ulkomaalaisilta. Niin tämä haastateltava, joka oli tämmöinen väitöskirjatutkija, joka tietysti veronmaksajien rahoilla varmaan tekee väitöskirjaa, se sanoi, että ei sekään ole oikein, koska silloin poliisi kuitenkin voi suunnata tätä valvontaa, jossa siis tarkistetaan, että onko maassa laittomasti olevia ulkomaalaisia, niin se voi suunnata sen semmoisiin alueisiin tai semmoisiin tilanteisiin, joissa on lähinnä maahanmuuttajia ja ulkomaalaisia. Että sekin on syrjivää ja rasismia. Kaikkea sitä kuuleekin. Että se on vähän sama kuin, että poliisi syytettäisiin syrjinnästä, kun se kohdistaa liikennevalvontaa sinne, missä se tietää, että on liikennettä. Aivan järjetön juttu. Ja nyt lapsia piiloon. Ei näy. Ei näy. Siinäks te ootte? Moi!